My advice? Don't get shot. Miten mulla on näin paljon rahaa? Mitä mä tein? Mä en mä tiedä. Ostit sä äsken? Mä varmaan laitit pommi. Let's make some chaos. Oh. Mä oon pyssy. Spike down B. Flash. I have the spike. Knife deployed. There's a crash. One enemy remaining. Ai vittu, täällä on vielä joku. Spike down B. Last player standing. Missä vittu tää kurri on? 30 seconds left. Pelaamassa lätkää. Now they are nervous. Now they are nervous. I'm a good son now that I'm nervous. That works. Tutkin kaatu seinän takana. One enemy remaining. Sillä se joru menee. Aha. Mä en tiedä mitä tää rämmi. Oh. Clear to engage. Weapons hot. Vai että joru? Ahaa, vittu pylly. The hunt begins! Voi vittu! Miksi mä tein? Mä näin, että se on vielä oli. Jes, ne kuka ei ottanut maaseet. Ehkä joku otti maaseet. Flawl on vielä. Kuka ei vielä ottanut maaseet. Okei, okay, se varmaan sai maaseet. Okei, my arms are good. We can go. Ne ei yhtään tuu tonne midiin, mitä vittua. Onks meillä save? No ei, vissi. Need a drop. Ostitko sille? En kurre osti. Mitä se on niin paljon rahaa?
Nova! You're dead! Midis ne on. Me. Hyvää työtä, Rusti. Oi vittu, miks mä painoin? Mitä sä teit? Miks sä ottanut asetta? Vittu, käytin vahingos mun ultiin. Voi vittu. No. Jep. Ei maha mitään. Tylly. Kakkeli. Vittu, mä 4 äsken. Minä en tappanut ketään. That silver's mine. Perunat on mukana. Ja ne on jo loppi. Ylhäällä. Mä liikuin sille edes takaisin, mä en tiedä osu. Activating kill mode. That's a joke. Kill mode is default. Here I go! Ei mene kovin vahvasti. That's a good spot. Go, go, go! No, tää kuitenkin. Ei, mä saan vaan 3-3. Mä oikein saa mitään fragea, kun mä tonne. Niin sit nää hävitää se toki. Pitäis tappaa nyt paremmin. Bonne chance, mes amis. Pitäis tappaa nyt paremmin. No se tietysti aina auttaa asiaa. Grenade! Mulla on tuolla saitille joku giljotiini, niin et mä en pysty oikein tehdä mitä se on. Mitä vittua? Toi vittu on tiellä tää Keijo. Last player standing. Spike down A. Oi vittu. Mä en osu meikä. Mä en kyllä usko, et noi on niin pienelevelisiä tusmurfaajat. Nyt mulla ei kyllä oo enää rahaa. Mene vaan jonnekin kämppimään, mä saan varmaan sen. Ulti 3 tapan pääs. Ja aina tos spawni. Joo, se sen neo on varmaan.
Ne on jo oppi. Sai yhden tapon täältä. Miten vitu sä ampuu, mut mä en sitä ei nähny edes mua. Seinä läpi. Mitä vittu? Silleen ei ees nähny, et mä oon kertaakään nähny mua. Ois mä seinä läpi opio. Mä ei se nähny, kun sun ability. Varmaan ampu vaakin siihen. Mä en tiedä, mitä vittu tää kurri tekee. Mä oon ruusu takaa. Äsken edessä. Jep. Reina 15 tappoa, se on kyllä level 3. Tarviiks se kiku aseen, niin sä voit ostaa abiliteen. Tartta abilityn. Okei. Siinä tapauksessa. They are so dead. Me ei kuitenkaan tuu tänne midi. Mä en tiedä miten me, miksi mä edes katon tonne. In we go. Tiedä rotatoida sinne. One enemy remaining. Kaikki on elos. Ai mä oisin halunnut sen aseen. Mä otin aseen. Mä otin oppiin jostain. Mä oon varmaan se neoni oppi. Tarviks joku jotain? Ei, kiitos. Okei, okay, sit mä ostan vähän headhunteria. Ei, mä teen sillä jotain, mutta joo. Niinku Neon ja Sova laittaa koko ajan ability medium, ne ei tullut tänne. Nyt tuli joku kerrankin. Niillä oli ihan vitusti rahaa. Aha. Ai mulla on pommi, oho. Mä menen tuonne toiselle saitille. Mä vaan. Tuoppaa tätä midi. Joo. Skatta tästä. That works. On kyllä aina rotatoinut sieltä pitäis palmista. Thank you.
Last player se oli jo tää. Se varmaan ehtii defusessa. Juokse! Ehkä. Kuinka? Aha, heitti päähän. Ei se edes yrittänyt defusaa. Joo, ei niin. Mä kuulin, kun se liikkuu. No, fuck. Se oli hyvä crosshair placement. Nytkö se lepää? Reina, jos sä kykkimät jommaa kumman pois. Spike down A. Miten vitussa mä liikuin ystävyys? No, roll vielä ja raftersses. Last round before the switch. Spend those credits before we lose them. Se ei suosta sulle. Aha. Tää oli vika rääni sit se ei suosta. Mä missasin. Jorulle kuone. Oho, aviik. Hienosti ammuttu. Tulee spawnista. Aviik! 5-7. Ei ole se paha. Jos se on kuollut 10 kertaa ja tappanut 2, niin se on vähän. Jees. Äkki siitä nousee. No, en tiedä. Olis nähnyt se, siinä äsken, mitä pelotti on. Aivan paska. Ja sit siitä vaan nousi. Täällä, täällä, täällä. Go
Oho! Spike down B. Mitä tää vittu on osu? One enemy remaining. Mikä tyyppi? Se oli jossain siellä. Aa, se on siellä boatilla, boatilla. Ruusu vene, venes! Oho. Sä et kattonut yhtään karttaa. Mut muuta oli hyvä. What the fuck? Mä ammuin niitä molempi päähän. Hyvää työtä. Mä tulen Marcellin kaa tänne. That's a good spot. Edis paljon ääntä. Aalla paljon ääntä. Varo ruusi on Reina. Vittu kun toi vittu kurri vaan vittu pelleilee. Tää täältä tää warpi. Joo, Reinakin on tulos. Visi lähti routeittaa. Ja lähti routeittaa. Ei lähtenytkään. A kuuluu vielä kääni. Joku kuuluu A. Vittu, en ihan ehtinyt. Mitä routeittaa? Tää on sää Reina vielä. Kun toi vitun reissi vaan pelleilee. Spike planted. No 10 sekunnin pääs mun tarjemora. Joo, mä oon tää. Se oli siellä takaa. Joo, mentiin. Ei ole hienoa. Hyvä tremor oli. Tätti, osuiko se skänkö? Ani se Reina. Tai se oli sun flash, joka osui sen Reina. Mä en tiedä, jompikumpi on sun Reina. Flashin osui siihen. Toi reissi vähän trollaa, ehkä vähän rasittavaa. That works. Also. Midis ääni. Joo, ne onkin on midis. Ne heitti pommi. Vittu, sillä oli kunnon ase. Mä en tiedä, että se oli tos. Ne pääs midistä läpi. Laita se sit. Ota se, kekko se ase. Mä otan sen aseen. Joo, ne meni vissiin varmaan. Kun se on mennyt. Planted. Oikealle ku. Kato vasemmalle. Hyvä ruusu ja vitun nopeasti. Kuuko tässä? Lataa.
Oikee. Ai hyvä yritys. Kato nyt ruusu. Mitä sä sait? 5 tappoa nyt. One bullet per enemy. That should be enough, yes? Mä siihen ekaan kierrokseen nyt tapoin ne kaks. Niin. Hyvää työtä. Miten tänne vähän? Kill with enemy gone. Check. Kick them out. Go, go, go! Go, go, go! Oho. Sitten perässä se. Vittu! Se tuli just sieltä. Hei vittu! Ei se kuolle ihan just... Tää vaan trollailee. Se oli tässä. Last player standing. Spike planted. Tällainen oli vielä ulti. Attack when they're suppressed. I cut their options, they make mistakes. Kattokohan ne midi, jos mä ulttaan. Tykkää mennä niin paljon nyt midistä. Ruusu. Saitilla vissiin. Joo joo, se on reissin vieressä. Olet rotataan. Midi on ainakin tyhjä. Se on tää ainakin toi Phoenix. Se on tuolla nurkassa. Joo, mä oppi. Joo, Sovaki on täällä vielä. Okei, jo tulee ihan just niitä selkää. Se on nurkassa. Mä sanoin, Keijo tulee ihan just niitä selkää. I'm out of here. Go, go, go. I'm out of here. Niinku toi on sitä sieltä. Niinku, miksi toi trollaa tuolla? Voisi tuolla olla niinku, jossain niinku vaikka Spike Rush, mikä on vähän lyhyempi peli. Quick feed, quick trigger. Täältä kuuluu jotain ääniä. Joo. Pommi on al... Pommi on siis B. Mä kuulin, kun sen droppas sen pommi. Näinkö se ruusu pommi? Tukeko? Tossa on aseet, jos sä halutaan aseet. Mua okay. Aseet. Nois. Näinkö se ruusu pommi, kun juoksit sit? No mä kuulin ainakin se droppassa. Se ei ole droppas, mutta se Phoenixilla oli. Se vissi kävi ultilla hakeessa. Tos no. Lopus, en mä tiedä. Ei mitään kärryä. Go. Mä oon ottamassa niitä kiinni. Kahden putki. Limpikka jo!
look inside an enemy. No one looks away. Tää oli jo vissi alta. Vittu, se tuli nopea. Reina ehkä oppi. Aalo edelleenkin tyyppejä. Aalo tyyppejä. Pommi aalo, pommi aalo. Ne tipputi pommi. Hyvä ruusu. Kymmenen assisti. Hyvä. Sulla on näkee enemmän assisteja kuin kuolemia tai tappoja. No, mä hapläsän nyt puolet pelaajista aina sitä. Ja kun kuolee, niin mä saan sit assisti. Oikeesti. Okei, okay, tuo joru on kahden päästä siitä, että se kuolee. Nowhere to run! Let's go! Missä se on? Who's next? Yks kuti. Joru kuuluu jossain tää. Spawn still. Repeat. Ei ku Bell. Bell vikautti Phoenixin kanssa. Joo, se lähti spawniin takas. Joo, mut se on reissi. Eli reissi nyt. Okei. Okay. Onko se reissi rupes trollaa? Ei, kun se hipparoi täällä toi Phoenix, sen takia se kesti niko. Oh. Because you're the best. Don't any of you forget that. Because you're the best. Onks on vielä uutta? Vittää helvettiä! Mitä? Mun tarvii vielä vittu 2 uutia. Miten mä vaan uutan noista 3 kertaa? Vittu. Kusetusta. Ainakin vuotanut 17. Ainakin B, Leona B. Enemy spotted mid. Paavnis? Joo. Kyllä. Se oli nopeampi kuin minä. Drop. Stay safe. Hei, mehän johdetaan. Mitä vittu? 5 voit putkea, viis voittaa putkea. Hyvää työtä! Kekko, kekko, kekko! Vittu, sä oot kaukana. No ei mitään. No ei mitään. Mä olisin voinut ulttaa, sä olisin voinut ottaa mun opi. Hyvä. Aalla reissi. One enemy remaining.
Kde taas Pavlis? Ei. Mitä vittu? Apua! Toi tos. Hyvä ruusu. Match point. On aika hieno tää sun pyskä. Otan tässä kekoille. Sä et ite käydä sitä. Haluuks sä hieno pyskä? Kekollakin oli pyskä. Ai kuolemme. Niinku ei tiedä kuinka monta kertaa se ampuu niinku saa niinku shotgun tapo. Vittu rasittavaa. Vittu mä en ostanut. No täällä on se pyssykkä vielä. Näkö siis mä oon ostanut ability. Aa. Aalla on ääni. B-Loreina. Hyvä ruusu. Spike down B. Joo, mulla on midi hallus. Niin te voitte pushaa sieltä aatoista uutta. Ainakin tonne nyt spawnin suuntaan. Vittu perse! One enemy remaining. Ok. Pingasit seikasi. No sain tää, mä kuulin, kun se lataa. Defenders win. Vaikka se ruusu sun deilit tehtiin? Kaikki oli vapaas, kun hyökkää. Jep. Tiedä. Mikä sut puuttuu? Pitää ostaa vielä abilities. Mennäänkö se replicase? Ei kun replicationissa pitää ostaa vaan ase. Joo. Ei oikein mitään, mistä pitää pistää ostaa abilitee. Jos pelataan vielä yksi. Onko? Ehkä saat tehtyä kyllä.